päivää kaikille munkin puolestani. Aika kiva olla täällä puhumassa tämmöisestä asiasta, kun purot tarvitsevat puita. Mä tuossa mietin aamulla, ajelin Oulusta tänne päin, että mulla on itselläni tausta vankasti tuolla vesistöjen puolella, ja mä oon sieltä aina välillä piipahtanut näissä vesiensuojelupäivillä täällä metsätalouden puolella, ja muistelin, että oon ollut ensimmäisen kerran täällä Kolilla joskus reipas 10 vuotta sitten. Ja silloin vastaanotto oli semmoinen, että mä sain vähän semmoisia, miten mä sanoisin, semmoisia ihmetteleviä kysymyksiä, että hei, et eikö sä puuhaa niiden purojen ja kalojen kanssa, mitä sä täällä teet? Ja nyt sitten kuitenkin meillä on niin kuin tänä päivänä ollut aika paljonkin näitä esityksiä, ja teemana on pienvedet metsätalouden vesiensuojelupäivällä. Et täytyy niin kuin todeta, että kyllä niin kuin meikäläisen näkövinkkelistä niin asiat on todellakin mennyt parempaan suuntaan. Eli eihän nämä, niin kuin, se on ilman muuta selvää, että ne purot siellä metsien keskellä, niin ne tarvitsee sitä valuma-aluetta, ne tarvitsee sitä rantavyöhykettä, ja sitten taas päinvastoin. Eli kyllä se puro myös vaikuttaa siihen rantavyöhykkeeseen ja siihen metsäalueeseen siellä. Ja kun puhutaan puista ja puroista, niin silloin tietysti liipataan hyvin läheltä näitä purokunnostusteemaa tai itse asiassa ennallistamista. Nämä kaksi käsitettä menee aika iloisesti kyllä päällekkäin näin käytännön puhe-elämässä. Ja purokunnostukset on semmoinen aihe, josta mä voisin kyllä puhua niin kuin varmaan päiväkausia, mutta yritin nyt rajata tämän mun esitelmän hyvin napakaksi lähinnä nimenomaan juuri tämän puun kannalta ja miten se merkitsee näihin puroihin, purojen ekosysteemeihin. Ja ajattelin käydä tätä läpi sillä tavalla, että ihan lyhyesti nyt vähän kerron teille, että mitä se on niin kuin tilanne puroissa tällä hetkellä. Purojen näiden puiden kannalta, eliöstön kannalta, ja sitten taas perustella tämän mun väittämäni. Jos mä lähden otsikolla purot tarvitsevat puita, niin mun mielestä silloin on ihan hyvä perustella myös, miksi mä sanon näin. Siihen on olemassa hyvät perusteet, mihinkä niitä puita siellä puroissa tarvitaan. Ja siihen käytän sitten näitä muutamia esimerkkejä, mitä on tässä matkan varrella tutkimustoiminnassa kertynyt. Ja tästä on varmaan ihan suurin osa asiasta on teille tuttua, mutta ihan pienenä kertauksena. Eli meillä on tosiaankin nämä purokilometrit, lähestulkoon kaikki, pääuomat ja pienet metsäiset purotkin on aika pitkälti on perattu tukinuiton ja osittain myös maankuivatuksen tarpeeseen sotien jälkeisenä aikana. Ja silloin kun näitä uomia on perattu, niin ne on suoristettu hyvin paljon niitä, poistettu sieltä kaikki isoimmat kivet, puut, esteet, rakennettu suisteita ihan sen vuoksi, että me saataisiin helpommin ja huljakkaasti uitettua ne pöllit sieltä metsäalueelta näiden jokisuistojen sahoihin. Ja niin tarpeellista kuin tämä perkaaminen varmasti silloin sotien jälkeen olikin, niin siinä samalla me menetettiin ainakin osa näiden purojen monimuotoisuudesta. Ja monimuotoisuudesta sen osalta, että ne elinympäristöt on tällä hetkellä yksinkertaisempia. Ne on suoria rännejä, niin kuin täällä on itse asiassa tullutkin jo esille. Niistä puuttuu tämä luonnontilainen puu ja osittain isot kivetkin myös. Ja niissä on tämmöinen luonnollinen koskisuvantovaihtelu puuttuu näistä puroista. Ja nyt on herätty näihin monimuotoisuuden kompensoimiseen, ja niitä on oikeastaan tuolta 80-luvulta asti kunnostettu eri tavoin näitä puroja. Ihan ensimmäiset kunnostukset on ollut silloin näihin velvoitteisiin liittyviä kalataloudellisia kunnostuksia, ja yhä enemmän ne on nyt siirtymässä näihin pienempiin purouomiin, joita on itse asiassa talkooporukoilla tehdään hyvin paljon. Siinä on erilaiset aktivistit ja muut aktiiviset henkilöt tekemässä näitä kunnostuksia. Ja osittain myös tuo vesipuitedirektiivi ajaa näitä kunnostuksia eteenpäin, koska se edellyttää hyvän ekologisen tason tai tilan saavuttamista ennen pitkään. Ja tuolta kunnostusstrategiasta nappasin tuommoisen luvun, että silloin on arvioitu joku vuosi sitten, että joka vuosi käytettäisiin 3 miljoonaa euroa näihin purokunnostuksiin. Eli ei siinä nyt ihan pienestä toiminnasta kuitenkaan ole kyse. En tiedä, mitä tuo luku tarkalleen ottaen on tällä hetkellä, kun rahoituspohja on vähän muuttunut, mutta että kuitenkin se on myös tämmöinen taloudellinen panostus näiden purojen ekologiseen hyvinvointiin.
toimenpiteet on kuitenkin erittäin tyypillisesti sitä purouomien kiveämistä. Eli kun ne on perkauksissa ne kivet otettu pois sieltä puroista, niin nyt ne sieltä rantavyöhykkeeltä laitetaan takaisin sinne puroihin. Asetellaan sievästi, nätisti, laitetaan koskipaikkoja sinne, mutta pääosin se on sitä kiveämistä. Ja sitten tietenkin kalastokunnostuksissa lisätään myös sitä kutusoraikkoa sinne. Ja puumateriaalina on meillä vielä aika harvinaisuus näissä kunnostuksissa. Maailmalla sitä käytetään hyvinkin paljon. Eli se on aika tämmöinen meidän jostain syystä poikkeava piirre, että me ei olla käytetty sitä puuta näissä kunnostuksissa juurikaan. Ja osittain tämä saattaa selittääkin kyllä sitten näistä, että näistä purokunnostuksista tulokset on ollut aika vaihtelevia. Niin tämmöinen puun selkeä puute puroista saattaa selittää sitä. Toinen asia on sitten, kun meillä on nämä peratut purot, niin niiden ympärillä on ollut tämmöinen hyvin tehokas metsänhoito, joka on nähty perinteisesti sieltä nimenomaan, niin kuin luonnollista onkin, niin metsätalouden näkökulmasta käsin. Ja metsänhoidon hyvissä suosituksissa lukee edelleen, että puita ei tule kaataa vesistöön, hakkuutähteitä ei jätetä sinne ja niin edespäin. Ja halutaan nimenomaan vähentää tuota ravinnehuuhtoutumia sinne puroihin. No joo, tämä on varmasti ihan oleellinen asia siinä mielessä, että kyllähän me tiedetään, että heti kun sitä puuta sinne veteen laitetaan, niin siinä jossain määrin lähtee niitä ravinteita liukenemaan sinne. Mutta itse asiassa, tai oliko se Leena, joka aamulla tuossa jo kysyikin sitä, että miten kauas ne vaikutukset siitä ulottuu. Että jos me kaadetaan sinne joku yksi yksittäinen puu, niin mikä sen todellinen merkitys siellä sitten tämän rehevöitymisen tai ravinteiden kannalta on. Ja mä oon nyt tätä keskustelua käynyt jonkun verran erilaisilla metsätalouspäivillä. Ja tässä on tätä vaihtelevaa vastaussakkia, mitä mä oon sieltä saanut. Eli ei se niinku ihan kaikille ole niin selvää kuitenkaan, että se on nimenomaan tuo ravinnehuuhtoma, mitä siinä halutaan minimoida. Siellä tulee ihan tämmöisiä käytännön näkökulmiakin vastaan, että siellä on niin tuhottoman vaikea kulkea ja kalastaa. Ja ne on hirveän näköisiä rytölajia ja eihän me nyt semmoisia sinne haluta. Että se on niinku, ihminen kokee sen, että ne on hoitamattomia puroja, jos siellä on puita. Ja se on tämmöinen luonnollinen ajatus, että puskat pois ja rannat paljaaksi, niin purokin voi hyvin. Edelleenkin valitettavasti osittain. Täytyy myös sanoa, että siinä on muutosta tapahtunut. No joo, nyt mä kuitenkin väitän, että ne purot tarvitsee sit niitä puita. Ja siinä on paljon pieniä syitä, miksi näin on. Mutta mä oon oikeastaan luokitellut ne nyt tavallaan niin kuin kolmeen isompaan joukkoon. Ihan asioiden yksinkertaistamisen vuoksi. Ja ensimmäinen on tämmöinen selvä, että nämä puukynnykset nimenomaan, kun siellä on puuta purossa, niin ne luo suojapaikkoja eliöstölle kuivuudelta, kovilta virtaamilta ja pedoilta. Eli siellä on ne taimenet hyvin mielellään hakeutuu näiden puitten taakse suojaan. Tai sitten toisaalta esimerkiksi me ollaan nyt mietitään ilmastonmuutosta, joka on ennustettu aiheuttavan yhä useammin tämmöisiä kerran 50, kerran 100 vuodessa aiheutuvia kuivuuksia tai tulvia, niin nimenomaan näihin meidän pitäisi pystyä myös varautumaan jollain tavoin näissä kunnostuksissa. Ja silloin nämä puukynnykset on osoitettu, että ne olisi hyviä tässä toimenpiteenä. Tästä vilautan esimerkkinä Oulujoen latvapurojen kunnostuksia. Siellä on muutamia kuvia niistä. Me ollaan seurattu 6 latvapuroa, joista kustakin on valittu 3 erillistä koealaa. Ja ne on satunnaisesti kunnostettu eri tavalla. Eli siellä on edelleen noita perattuja uomia, jotka on siis hyvin suoria. Sinne ei ole tehty yhtään mitään toimenpiteitä. Se on nyt ollut se meidän kontrolli tässä tilanteessa. Sitten siellä on noita kivikynnyksiä, joihinka on rakennettu. Ne on, niin kuin tässä kuvassa näette, niin ne on aikoinaan ollut semmoisia hyvinkin säntillisiä kivikynnyksiä, mutta aika on tehnyt tehtävänsä ja ne on kivet lähtenyt liikkeelle. Ja sitten on näitä puukynnyksiä tehty sinne, joissa nämä, tässä tapauksessa nämä puut on nyt ankkuroitu sinne päistänsä ihan niin kuin rantoihin kiinni, niin että ne on aika hyvin myös pysynyt siellä. Eli kyllä näissä nyt niin kuin heti on silmämääräisestikin jo nähtävissä erilaista ympäristöä. No me ollaan tehty monenlaista seurantaa näissä, mutta otin nyt sitten ainoastaan tämän yhden kalakuvan sieltä näistä kalojen, eli siis taimenen tiheyksistä.
Mä oon jakanut nämä taimenet nyt kolmeen ikäluokkaan. Eli siellä on ylimmäisessä kuvassa 0+ nollikkaat, eli kun taimen on keväällä kuoriutunut, niin sinne on syksyllä menty sähkökalastamaan ja katsottu, minkälaisia tiheyksiä sieltä löytyy näitä taimenen poikasia. Keskimmäisessä kuvassa on 1+ ikäisiä, eli vuoden ikäisiä, ja sitten on vielä 2+, eli 2 vuoden ikäisiä poikasia. Eli nämä on hyvin tyypillisesti niitä ikäluokkia, mitä sieltä puroista ylipäätään saattaa löytyä. Siinä on pystyviivalla merkitty kunnostuksien ajankohta 2001 vuonna, ja kunnostusta on tapahtunut pari vuotta sitä ennen, ja sitten reippaasti yli 10 vuotta kunnostuksien jälkeen. Eli tämä on kyllä ihan semmoinen aikasarjasetti, mitä ei kyllä ole muualla olemassa. Eli tästä pystyy semmoisia vähän yleisempiäkin johtopäätöksiä tekemään. Ja siinä näkyy noin 3 erilaista kunnostus- tai seurantakohdetta. Siellä on noin peratut, mitkä on valkoisella pyörylällä, kivet harmaalla ja puukunnostukset on tehty mustalla pyörylällä. Ja nyt sen tarkemmin noihin tuloksiin vielä menemättä, niin siellä on myös tuon pystyviiva kunnostuksen jälkeen katkoviiva. Eli siellä näkyy nyt sitten juuri, kun mainittiin tuossa hetki sitten näistä, että odotetaan, että tulee kerran 50 olevia kuivuuksia vastaan, niin siellä on tapahtunut nimenomaan juuri näin. Kun luonnossa lähette tekemään jotain pitkän aikasarjan seurantaa, niin näinhän siinä käy. Tulee kuivuus tai tulva tai jotain muuta vastaavaa ja sekoittaa tuloksia. Eli se täytyy nyt jollakin tapaa on huomioitu myös näissä analyyseissä mukana. Mutta kaiken kaikkiaan tuo käsikirjoitus on mulla nyt viimeistelyvaiheessa ja sieltä selkeästi näkyy, että ainoastaan näiden vanhempien ikäluokkien, eli 1- ja 2-vuotiaiden taimenien tiheydet on kasvanut ja nimenomaan näillä puukunnostetuilla alueilla. Eli ei kivikunnostetuilla alueilla juurikaan ole vastetta ollut. Jonkun verran näihin pienempiin poikasiin, koska ne luo erilaista ympäristöä sinne. Mutta selkeästi tämä kyllä osoittaa, että näillä nimenomaan puukunnostuksilla on ollut tässä etua. Ihan lyhyesti vilautan, mistä me ajatellaan tämän sitten johtuvan. Tässä on PCA-kuva, eli PCA-kuva näistä erilaisista ympäristömuuttujista, mitä me ollaan sieltä koealoilta tehty. Me ollaan mitattu niistä syvyyksiä, virrannopeuksia, kasvillisuuspeittävyyksiä, eli sammalet ja makrofyytit, ja sen lisäksi sitten sitä pohjan raekokoa ja puun määrää näissä puroissa. Ja lisätty myös sitten otettu myös huomioon niiden hajonta, eli sitä tarkoittaa tuo CV-variaatiokerroin tuolla mukana. Ja nyt erikseen maalasin siihen tuon punaisella nuo puukunnostetut. Eli nämä puukunnostetut alueet verrattuna muihin alueisiin, niin niissä on enemmän semmoisia syviä habitaatteja. Se virtaus on aavistuksen hitaampaa, ei puhuta vielä suvannoista kuitenkaan. Et on virtaavaa vettä ihan täysin, mutta kuitenkin ne luo semmoisia nimenomaan kuivuutta vastaan, voitte kuvitella vähän isommille kalanpoikasille suojapaikkoja. Ja ihan tämmöinen käytännön näkökulma, niin kuin vähän tuossa jo vilautinkin, niin nämä puukynnykset oli pysynyt erittäin hyvin siellä paikallaan. Eli yli puolet niistä oli täysin muuttumattomia yli 10 vuotta kunnostuksien jälkeen. Kun taas sitten nämä kivikynnykset, niin niistä yli 70% oli muuttanut muotoaan, eli ne kivet oli lähtenyt liikkeelle siellä. No puu puhuu puolestaan ja ihan vilautan tuossa, olin edellissyksynä katsomassa tuolla, miten Ruotsinmaalla näitä kunnostuksia tehdään. Ja siellä on pyörinyt tämmöinen Life-hanke Vindeljoella, jossa on aikoinaan kivestämällä kunnostettuja jokia. Nyt uudelleen kunnostettu osittain lisäämällä sinne osittain lisää kivimateriaaleja, mutta sitten myös kaatamalla ihan puuta sinne. Eli noi on ihan luonnonrankoja, mitä on kaavittu rannalta sinne. Luomaan suojapaikkoja. Tämä on nyt alhaisella vedellä, eli nyt ne ei näytä niin kauhean houkuttelevilta nuo paikat. Se on kesäaikaa, kun käytiin heinäkuussa, muistaakseni elokuussa, mitä se oli, käytiin siellä. Mutta että tietenkin voitte kuvitella, että syksyllä kun vesi rupeaa nousemaan, niin näyttää pikkusen erilaiselta ne paikat. Tästä he odotti erittäin hyviä tuloksia. Niitä ei ole vielä olemassa, eli en pysty niitä näyttämään. No toinen asia on sitten se, että nämä puukynnykset pidättää tehokkaasti lehtikariketta eliöstön energialähteeksi. Eli kun meillä on näitä pieniä metsäisiä puroja, jotka on hyvin varjoisia paikkoja, sinne ei auringonvalo juuri pääse metsäpuuston lävitte, niin silloin ne käyttää energialähteenään lähestulkoon meillä näitä syksyisin
puista puroihin valuvia lehtiä, joista sitten sienebakteerit, pohjaeläimet pilkkoo niitä sitten eteenpäin ja ne lähtee kiertämään. Ja nyt jos ne on tämmöinen perattu uoma, jossa ei sitä pidätyskykyä ole näille lehtikarikkeille, niin voitte kuvitella, miten nopeasti se lehtimateriaali seilaa sinne huilaa alavirtaan ja mistäpä se energia silloin sinne puroon tulee. Eli tässä on osittain se idea, kun puhutaan näistä kokonaisista ekosysteemikunnostuksista, että lähettäisiin sieltä niinku tavallaan ekosysteemin pohjalta kunnostamaan sitä, ja me voitaisiin nähdä niitä vasteita sitten jossain muissa eliöryhmissä. Ja tästä me tehtiin tämmöinen kokeellinen koe Paltamon kalantutkimusasemalla. Siinä on valokuva lyhyesti tuolla nurkassa. Siellä on 6 tämmöistä noin 2 metriä × 25 metriä pitkiä. Ne on betoniuomia siis, mutta että siellä on sorapohja näissä ja me pystytään hyvin tarkasti säätämään näiden virtaamaolosuhteita. Eli se on tämmöinen tosi oivallinen paikka tehdä lähes luonnollisen kaltaisia kokeita. Ja näissä uomissa nyt sitten lähdettiin, hei tutkijoillakin voi olla joskus hauskaa, meillä on tämmöisiä pieniä muovilehtiä, joita lähdettiin uittamaan. Tuolta rännin yläpäästä päästettiin niitä menemään, annettiin niiden kellua siinä pari tuntia alaspäin ja katsottiin, että mihinkä ne lehdet päätyi siellä. Eli siis nimenomaan tätä syksystä puista lehtien varisemista nyt vähän matkittiin tässä. Ja me tehtiin tämä 3 eri virtaamalla, eli siellä on tuo 9 litraa sekunnissa, keskivirtaama 55 litraa ja sitten korkea virtaama. Eli nämä nyt niinku tavallaan matkii sitä puron olosuhteita eri vuoden aikoina. Ja sitten meillä oli tietenkin valtava joukko näitä erilaisia kunnostusmenetelmiä, eli meillä luotiin sinne tämmöinen koskisuvantovuorottelu ja sitten näitä koskipaikkoja kunnostettiin. Eli siellä on ensimmäinen käsittely channelized, eli siellä on ne pelkät perätut uomat. Sitten seuraava käsittely oli se, että lisättiin sinne sammalta. Eli ajateltiin, että nyt se perattu uoma olisi ollut siellä esimerkiksi 20-30 vuotta ja sinne olisi sammalta kasvanut. Sen jälkeen meillä oli semmoinen, mikä oli lisätty isoja kivimurikoita, eli nyt kivillä kunnostettu, kivien päälle lisätty sammalta. Ja sitten oli 2 eri puumäärää, missä oli pelkästään puulla kunnostettu, eli alhainen puumäärä ja sitten on toi HV, eli high wood, eli korkea puumäärä. Sitten näitä pyöriteltiin eri määriä siellä eri uomissa ja toistettiin kokeita. Ja tässä nyt on oikeastaan lyhykäisyydessään se tulos, mitä siellä on. Eli jos katsotaan ensin tuota alhaisen virtaaman tasoa, niin siinä on nyt noiden lehtien määrä. Tämä on sieltä koeuoman yläpäästä katsottu. Eli jos toi palkki on tuolla 100% kohteessa, niin silloin ne kaikki lehdet on huilannut siitä lävitse, ei minkäännäköistä pidätyskykyä. Ja se on niin kuin odotettiinkin, niin perätuissa uomissa tuolla käynyt. Ja siellä, mitä alemmas mennään käsittelyssä, eli siellä nämä puukäsittelyt näyttää pintansa, toi, missä on ollut kaikista eniten puuta, niin se on hyvinkin pidättänyt niitä lehtiä. Tilanne tietysti vähän elää sen mukaan, kun muutetaan virtaamaan siellä. Eli korkeimmalla virtaamalla siellä on kaikki muut kunnostusmenetelmät, niin lehdet on huilannut ohitte siitä vaan. Ainoastaan tuo korkea puumäärä, mikä on siellä jonkun verran, noin 30% pidättänyt niistä lehdistä vielä. Ja toi korkea puumäärä, mitä me tässä kokeessa käytettiin, oli 200 kuutiota hehtaarilla. Eli se on aika paljon puuta. Se on huomattavasti enemmän kuin mitä on, jos meillä keskimäärin noin 50 kuutiota hehtaarilla on käytetty joissain puukunnostuskokeiluissa Suomessa. Eli tämä on huomattavan paljon puuta siellä, mutta se on silti hajonnan alapäässä, mitä on raportoitu lähes luonnontilaisista puroista tuolta Venäjän Karjalan alueelta. Eli tästä johtopäätöksenä tämä puu siis pidättää niitä lehtiä tehokkaasti ja siellä sitä puuta tulisi niissä puroissa olla myös luonnontilaisissa. 3. ja viimeinen asia, josta mulla nyt ei varsinaisia tuloksia ole näyttää, on tämä puukynnyksien, eli miten ne vähentää sitä ylimääräistä hiekkaa näiden purojen pohjalta. Tässä itse asiassa jo ennakoin, mä ajattelin, että Jaana näyttää sieltä Refect-hankkeen tuloksia ja niinhän siellä olikin. Eli lähinnä nyt näiden kuvien pohjalta näytän esimerkkiä Iijoen ja Karvianjoella tehdyistä purokunnostuksista. Eli tästähän on nyt jo ollut puhetta tänä aamuna. Se liika hiekka tuhoaa siellä niitä elinympäristöjä. Tuossa näette Hannulla on semmoinen metallitikku suurin piirtein tähän reisiin asti. Ja kun se työntää sen tuonne pohjaan ja sitä pohjaa ei tunnu edelleenkään, se menee kaiken tuon hiekan läpi, niin sitä hiekkaa tosissaan on niissä puroissa edelleen.
samaten kuin noissa muissa vastaavissa kuvissa tuossa alapuolella. Eli se hiekka, se peittää niitä kutusoraikkoja, mitä siellä on joskus ollut. Lohikala ei kude semmoisille paikoille, missä on pelkkää hienoa hiekkaa. Se ei ole hyvä paikka. Siellä ei ole suojapaikkoja niille kaloille silloin. Ja sitten taas toisaalta se peittää myös näitä sammalia, puita, isompia kiviä, jotka sitten tarjoaa elinympäristöä näille muillekin eliöstöille. Ja senpä vuoksi näitä kunnostuksia onkin lähdetty tekemään myös lisäämällä näihin puroihin näitä rakentamalla puukynnyksiä. Eli tämä on nyt vähän semmoisessa varhaisessa vaiheessa kuitenkin täällä Suomessa vielä. Siinä on kaksi eri tapaa tehdä näitä kunnostuksia. Alemmissa kuvissa on noita Iijoelta, joista kuvia nyt on jo täällä vilkkunutkin. Eli siellä on rakennettu tämmöisiä osittain koko uoman poikki olevia patoja, mutta osittain vain puoliksi niitä. Ja tässä on tarkoituksena nimenomaan se, että kun sieltä tulee se kova kevättulva, niin se nostaa sen hiekan noita patoja vasten ja pullauttaa sen sinne rantavyöhykkeelle. Ja toisaalta sitten taas on ajatuksena näissä ylemmissä kuvissa, joita on tuolla Karvianjoella ja osittain myös Isojoellakin tehty. Siellä on aseteltu näitä puita enemmän tuonne pohjan tuntumaan ja ne on sillä tavalla ajateltu, että se hiekka niin tavallaan se kaivaa tuo virtaus sieltä sen hiekan pois ja taimen löytäisi sieltä sen piilopaikkansa. Ja sitten ne on vasta seuraavana vuonna menty lisätty sinne tuota kivimateriaalia lisäksi. Eli annetaan ensin vähän kaivettua hiekkaa pois sieltä ja sen jälkeen kunnostetaan. Eli vaikka me tehdään niitä valuma-alueella olevia vesiensuojelutoimenpiteitä, ja varmasti ne jonkun verran sitä hiekkaa sieltä pidättää, mutta se ongelma on todellinen siellä puroissa nyt jo. Siellä on niin paljon sitä hiekkaa, että se on niinku ihan ongelmaksi asti, ja se on hankalaa poistaa sieltä. Sitä on kokeiltu imuruoppausta, mutta se valitettavasti näyttää, että se aika paljon ilmeisesti palautuu se hiekka sinne paikoilleen. Nyt näillä on tehty toimenpiteitä myös valuma-alueella. Siellä on tukittu ylimääräisiä metsäojia ja yritetään poistaa näitä puroista tätä hiekkaa ihan tällä tavalla. Eli kyllä niitä toimenpiteitä tarvitaan sekä uomassa että myös siellä valuma-alueella. Ja tässä oikeastaan tiivistelmänä vielä se, että jos meillä on niissä luonnontilaisissa puroissa aikoinaan siellä ollut puuta, niin kyllä niissä sitä puuta pitäisi sinne myös nykyään palauttaa, jos haetaan sitä ennallistamista. Et jos meillä nyt tällä hetkellä on purojen reunoilla ne suojakaistaleet olemassa, niin voitaisiin ulottaa ne suojakaistat myös sinne puroon asti tavallaan ajatuksena. Et jos sinne sitä puuta kaatuu esimerkiksi, niin annetaan sen siellä olla. En tarkoita niitä missään nimessä kaiken maailman hakkuutähteitä ja pientä silppua, vaan esimerkiksi aamulla tuossa puhuttiin metsälain vaikutuksista suometsiin. Sillä oli monimuotoisuuden takia ehdotuttiin, että voitaisiin jättää 20 runkoa hehtaarilla. Joku tämmöinen tietty arvo, mikä voisi olla, että edes jonkun verran annettaisiin sitä puuta sinne puroihin. Koska se olisi kuitenkin edesauttaa sitä niiden elinympäristöjen parantamista. Todennäköisesti voisin kuvitella, että jos siellä olisi 20 runkoa tai riukua tai mitä nyt rispaa olisikaan sitten, siellä puroissa hehtaarina, se voisi olla aika kustannustehokas kunnostusmenetelmä. Eli näihin sanoihin kiitän teitä. Kuulen mielelläni kommentteja, onko taas uimassa vastavirtaa vai missä mennään, ja kysymyksiä.